Hello guys! Welcome to Kimmon Tuuppiste Official. And I doing now that episode internet page news new Karate Kid movie. Pääesiintyjä valittu pääsee Jackie Chan ja Ralph Macchio on kaveriksi. 24-vuotias näyttelijä on nähty aiemmin American Born Genius-sarjassa. Ja hän on 24-vuotias Ben Wang. On valittu uuden Karate Kid -elokuvan pääosaan. I am so excited that great a good news. Karate Kid -projektista tiedetään tällä hetkellä se, että Wangin lisäksi mukana ovat Jackie Chan ja Ralph Macchio. The end of the F in World -sarja tehnyt Jonathan Entwistle. Wangin esittämästä päähenkilöstä, elokuvan nimestä tai kuvausaikataulusta ei ole vielä tietoja herunut. Leffan julkaisun ajankohdaksi on tiedotettu joulukuun 2024. Siinähän on uusi Karate Kid-elokuvan päänäyttelijä. Tai siis uusi esittäjä Karate Kid-elokuvaan, missä näyttelee Jackie Chan and Ralph Macchio. Oh my god. And remember, come hit the like the bottom and share and all subscribe my YouTube channel.